Terveiset sinne ruudun toiselle puolelle. Ja tervetuloa uuden videon pariin. Täällä istutaan Pilvijärven parkkipaikalla. Katellaan, ulkon vähän ripottelee. Oli tarkoitus lähteä tekemään 10 kilsa juoksulenkki ja testailla samalla vähän kameran uusia härveleitä, joista seuraavassa vähän lisää. Eli tänään testataan uutta, vähän isompaa jalustaa. Voi olla, että se on vähän turhan painava juoksuhommia. Ja sit mulla on uusi linssi. Max Lens Mod. Se pitäisi olla vähän parempi juoksuhommi, missä mä pystyn käyttämään parempaa kuvanlaatua. Ja sit siinä on ihan älytön toi kuvan vakaus. Mä pystyn pyörittämään tätä kameraa vaikka ympäri, niin se horisontti pysyy suorassa. Eli sellaisia testaillaan tänään. Ja sit tähän on vielä tämmönen hieno, ton linssin mukana tullut linssin suojus. Ai että. Eli sellaisia olisi tänään tarkoitus pikkasen testailla lenkkeily ohessa. Mä lähden juoksemaan ton Söderkullan sinisen lenkin. Eli merkattu sininen reitti, joka pitäisi olla tasan 10 kilsaa. Testailen samalla vähän tätä kameraa ja miten se kulkee tuossa mukana ja millaista kuvaa sillä saa. Toivotaan, että tuolla ei sada liikaa, että mä pystyn edes jotain kuvailemaan, mutta ei mitään. Kai se on hypättävä autostulos ja lähettävä juoksemaan. Ja hei, yksi juttu. Vaarojen maraton tänä vuonna. Jos et jostain syystä pääse jaksa tai kykene lähteä sinne, niin laita mulle viestiä jotain kautta. YouTubessa, Instagramissa, Twitterissä, ihan sama sähköpostilla. Mä lunastan sen sun paikan ja mä olisin enemmän kuin mielellään lähes juoksee sinne vielä 65 kilsaa, kun mut peruuntui tältä vuodelta henkilökohtaisista syistä toi Nuuksio Klassikin 70 kilsaa. Niin olisi todella nätti päästä vielä juoksee yksi pidempi polkutapahtuma ja mikä sen parempi kuin Vaarat. Eli myös sun lippu mulle, niin lupaan mainita sut vielä Vaarojen videollakin, jos pääsen sinne kameran kanssa sekoilemaan. Jes. Nyt ulos ja juokse. Tästä ihan parkkipaikan kulmalta lähtee sininen reitti. Toki tähän voi liittyä muualtakin, mutta tästä nyt on ainakin helppo lähteä. Ja kuten huomaatte, niin reittimerkkejä on taatusti riittävästi. Ei mitään, lähdetään tykittelemään. Vaikeeta on kuvailla, kun sataa. Joutuu koko ajan pyyhkiin paperilla linssiin. Hetken kun mä oon juossut, niin eihän mä saa tätä paperikaa pysyä kuivana. Katsotaan nyt, mitä tästä tulee. Mutta mä nyt koitan tästä alkumatkasta ainakin kuvaa jonkun verran. Täällä sitä linssiä kuivaillaan ja mennään. Ees taas näkyy hetki. Täällä välillä kattoo, että onks linssi edes suunnilleen puhdas. On kai. Jännä reitti, kun välillä mennään ihan skutsissa ja välillä sit taas täällä aivan asutuksessa. Tästä ei mennäkään purroille, vaan ilmeisesti käännytään tänne oikein. Siellä on tolpassa taas merkki. Sininen ja oranssi. Me seurataan sinistä. Sitten juostaa vissiin jonkun takapiolle. Toivottavasti ne on rillaamassa, niin sais pikku pausi. Ei haise kyllä makkaa. Ei se auta kuin jatkaa matkaa. Noniin. Reitti oli todella hyvin merkattu, mutta nyt se hukkuu aivan täysin. Tästä tehdään jotain rakennustöitä ja muuta, niin tässä on kaadettu metsää ja tossa on aivan älyttömästi merkkejä tai jotain, en mä tiedä mitä vittu ne on.
mutta reittimerkkejä en näe kyllä enää missään. Tossa olisi sininen, tossa kivessä. Olisiko se sitten tänne? Ja niin kuin mä kehuin, että on hyvin merkattu reitti, ja niin se olikin siis liiankin hyvin. Niitä merkkejä oli läiskitty aivan hullun lailla, mutta... Niin ne vaan hävisi silti. Perkele. Ei ole näkynyt enää hetkeä. Kyllä mä tossa vähän pyöriä koitin niitä etsiä. Täällä mä nyt jossain juoksen ihan vaan suuntavaiston varassa. En ole vieläkään reittimerkkejä nähnyt. Kyllä nyt suunnilleen tiedä, mihin päin mun pitää mennä, mutta... Ois se nyt ihan kiva juosta se koko reitti. Mutta ei tällä kertaa. Jos jotain positiivista, niin enää ainakaan saada. Nyt voi kuvailla. Siellä on Söderkullan keskusta ja rakennustyömaa. Ja... Reittiä ei näy missään. Ja noin kilometri myöhemmin, katsokaa mitä täältä löytyy. Sininen reitti. Toivotaan vaan, että mä lähden oikeaan suuntaan. Kyllä mä uskoisin. En muuta kuin hanaa. Siellä näkyy nuoli. Eli tänne. Hauskintahan tässä on se, että jos mä nyt juoksenkin sitä samaa reittiä, mutta toiseen suuntaan. Niin en mä juokse, kyllä mä tunnistaisin. Tuo edessä on. Mikähän toi nyt on? Söderkullan vesitorni, niin en mä oo sen noin hyviä mennä tuolla. Mä kuvaan teille nyt puhelimella, että miten täällä pystyy tätä luuden linssiä kuvaamaan. En tiedä miten se näkyy, mutta horisontti pysyy edelleen suorassa, vaikka mä pyöritän tätä kameraa. Tää on ihan älytä. Laitan. Luulis pysyvä juostessa kuva kohdillaan. Vittu mikä mäki. Ei siinä, mennään mäki ylös. Mä oon niin loppu. Aivan loppu. No en oo. Toisin voinut olla. Menin tänään. Mä oon siis kohta sen kympin juossu. Niin ekat pari kilsaa rauhallisemmin ja sit meni aika kovaa ja nyt taas loppumatkastani hiljentele. Käydäänkö tsekkaa miltä Pilvijärvi näyttää täältä päin sateen. Täällä on joku helvetin iso lintu, mutta muuten ei ole kyllä ruuhkaa. Ja matka jatkuu. Tilaa kanava, peukku ylös, heitä kommentti. Pääsinpäs yllättää. Et varmaan arvannut, et sanoin just nyt noin. Oi oi. Mä en se vetää pannutkin. Jaha. Sit ollaankin lähtöpisteessä. En oo kertaakaan kattonut kelloa, et paljon on tullut matkaa. Ja tää on mennyt aikaa ja mikä on ollut vauhti, mutta katsotaas nyt. 11,3. Yllättävän paljon. Kai mä sit vähän harhailin tuolta. Sit toi reitti on pidempi kuin 10. Tunti 18 ja no keskivauhti 6,55. Kaikki ne kikkailuineen, mutta se nyt ei ole mitenkään merkityksellinen tässä tapauksessa. Tää oli tällainen lenkki ja testivideo. Tää jalusta, kapula, mikä nyt onkaan,
niin oli ihan hyvä. Nyt vähän painaa, en mä nyt sitä välttämättä tapahtumajuoksua ota, mutta tälleen tämmöisellä hupilenkillä menee ihan hyvin. Linssi vaikuttaa ihan hyvältä, totuuttahan mä en vielä tiedä, mutta jos mä julkaisen tän, niin se tarkoittaa sitä, että kuvanlaatu lienee ihan jees. Heitä kommenttia, mitä mieltä oot kuvanlaadusta, onko parempaa kuin ennen? Heräskö jotain kysymyksiä? Ja napata nyt se kanava tosiaan tilaukseen, niin näet meikäläisen seuraavankin video, joka on luultavasti lauantaina juostava Sherwood Trail Run. Nyt on siis torstai. Otin tähän tämmösen reippaa kympi, huomen lepoa ja lauantain mennään sitten tsekkailemaan Sherwood Trail Runin fiilikset. Jes, ei mitään. Seuraava kertaa ja seuraava video. Se on moro.